Ootteko te ikinä miettinyt, että jos te ostatte 200 euroa auto, mihin asti te pääsitte sillä? No niin, tervetuloa seuraamaan 200 euron autolla Baltian Mysteerit-sarjaa. Me ollaan nyt kerätty koko poppoa kokoon tänne Länsisatamaan verkkokaupan pihaan. Oikeastaan me tavattiin jo kampissa. Meillä on täällä vierailevan tähtenä Toivo. Ja sitten meillä on tutut sankarit täällä. Ollaanko me TV:ssä tuttuja? Kai me ollaan. Kumpillaan asia. Suolta lähtee meidän laiva, joten meidän pitää lähteä kiirehtiä sinne. No tietenkin, jos ei muualla varaa on, niin kelpaa tänään. Hei, täällä on merinäköala. Täällä on ei olla konehuone. Niin, täältä tekee ulos. Niin. Täällä on hieno vessa. Tänne pääsee aurinkin. Kyllä mä en tiedä, miltä vesi näyttää. Meikin, no perkele herätys. No okei, okay, mä saan jotain. Kappaniessa. Mä en kyllä tiedä, miten mukavaa tuolla Fajerassa on. Vetää ekaksi johonkin parkki, johonkin huoltsikalle tai johonkin sellaseen, tai se 24 on Prisma vaan suoraan. No joo, ei mitään tullut tästä. Näin. Nyt olisi tavoitteena löytää vettä, energiajuomia, snacksejä. Meillä on noin 7 tunnin ajomatka edessä. Mikä oli sitä halpaa? Olisi 5 litraa niin tästä. Halvasta en tiedä, mutta... Me näet vesiä silloin ollaan moneen kertaan tutkiskeltu, että mikä on sitä halpaa ja hyvää. Ei, se oli se Saaremaa, mitä meillä oli viimeksi. Niin oli, ja Saaremaa oli. Nyt meillä alkoi semmonen projekti, että ruvetaan virittelee nippusiteillä ja... Tämmöisellä rimanpätkällä, niin näitä takapenkin niskatukia. Nippusiteet on täällä. Ei tässä. No siinä ihan heti. Mä oon sokea tähän aikaan täällä. Riikaasti mennään suoraan samaan tien. Eli Vilna. Onks tarkempaa mitään? Ei, Vilna laita. Me navigoidaan sit siellä perillä tarkemmin. Liattua Vilna. Tää varmaan toimii mun nettiin. Päästy tähän hienoon kohtaan, missä ollaan pysäyttynyt perinteisesti. Nyt tää on toinen kerta oikeastaan, kun pysäytään tässä, mutta... No? 1,5 tunnin päästähän me ollaan Hill of Crossissa, eiks niin? Joo, mä sanon. Pidä sulla, mä luotan sulle tähän. Joo. Kello 6.00, niin me ollaan siellä 100 000 ristyn päällä. Kyllä. Kello on nyt 4:30 ja me ollaan just tultu lattiaan. Joo, mä tiedän. Kyllä me keritään. Ei se mitään, tumppi pistää vähän kaasujalkaan tipattaa. Niin. Joo. Halo. Lähtiks Toivo Se lähti vähän uimaan. Tuo on muuten aika myrsky. Näärä jästäs. Täällä tuuleekin kyllä varmaan joku 20 metriä sekunnissa. On täällä kyllä oikeesti aika kova tuuli. Joo, on se diesel. Se on vaan vähän vanhaa. Vanhaa polttoöljyä. Täällä voi huljutella tälleen hampaat pestä. Siis täällä on jokaiselle miehelle ainakin yksi taikatus. Sä pidä kannua pystyssä. Sä oot valasinpylväsen. Suppilamies. Hyvää huomenta, Riga. Se on tota joku. Hammastikku. Koitatko se osua? Mikäs 5 tähden illan täällä on? No, kellohan 6 vasta aamulla.
Niin, niin kello on 6 aamulla, missäs mä piti olla nyt? No, vittu. Pitää aloitella aikaisemmin. Mutta kun toiset on kato ajanut yötä päivää, te ootte vaan koisina. Niin. Missäs mä Färkku piti olla tähän aikaan? Me pitää olla siellä Hill of Crossissa. Missä me ollaan nyt? Me ollaan nyt vasta Riikassa. Mä oon ikinä avannut kato viinipulloa, niin ootas vähän taakse. Kun se irtos kato. Haluaisit mä koitan? En, mä olen aikuinen okay. Mies. Okei, okay, no niin. Kyllä se varmaan sitten lähtee raalamaan. No siis mäkin katsoin, että kun muovikorkit on kaikissa suomalaisissa paskapulloissa. Ai niinku Serbian tuulissa. Oh yeah. No niin, viidetään sen illan. Kuka tätä nyt juo? Minä! Onks toi sun? Oho. Mulle ei oo hyvää sosiaalista seuraa eikä ruokaa, joten tää on varmaan ihan ok. Raja-asema. Tossa on vanha raja-asema. Tossa on toi Latvian puoli. Tässä on varmaan Liettuan puoli. Siinä se neuvos. Niin, se on. Se on, mä väitän, että se offroad-reitti on vähän jännä. Mutta tässä on tiepaikkoja kuin laastareita kaatuneen ihossa. Että on tätä nyt vähän ainakin huolettu. Niin. Se oli ihan pelkkää hiekkatietä. Ja... Taas me hukattiin toi Färkku ton. Noi meni nyt pelastamaan sitä, kun se sai varmaan auringonpistoksi. Me ollaan nyt saavuttu tosiaan. Liettuassa tämmöiseen paikkaan, mitä sanotaan Ristien kukkulaksi, eli vähän englanninkielistä nimeltä Hill of Crosses. Ja tää on vähän mystinen paikka siinä mielessä, että kukaan ei oikein tiedä, miten tää sai alkuunsa. Täällä on 200 000 tämmöistä ristiä, krusifiksia laitettuna. Ja me nyt huomattiin täällä tämmönen ensimmäinen juttu, että jos tullaan katsomaan tänne näin, niin täällä on tämmönen niinku heti tervetuliais tämmönen juttu, mihin ihmiset on jättänyt niinku kolikoita ja rahaa. Ja täällä on ihan käypää valuutta. Täällä on ihan eurojakin. Täällä on niinku nopeasti laskettuna ja katsottuna, niin täällä on apauttiralla noin 4 euroa edestä rahaa. Ja tota, sormuksia ja kaiken näköisiä tämmöisiä niinku lahjoja jätetty tänne. Mikä on meidän mielestä hämmentävää, koska me ollaan aika varmoja siitä, että nää joku tulee ehkä kerää tästä pois parempaan talteen. Täällä on näitä ristejä niinku ihan pienimmästä isoimpaa, ja koska meillä on tapana aina valittaa jostain, niin täällä on ihan älytön määrä ampiaisia. Ei tiedetä, miksi niitä on täällä. Yksi legenda, mikä tarina, mikä tästä sanotaan, miten tää on saanut alkusa, niin eräs maanviljelijä, niin hänen tytär olisi hirveän sairas ja apukeinoja ei löytynyt, cetera, tuttu tarina monesta muustakin tarinasta. Lääkärit ei keksinyt keinoa eikä mitään. Sitten tää mies Parkani oli tänne kukkulalle tuonut tämmösen krusifiksin ja rukoillut täällä sitten tyttärensä terveyden puolesta, ja sitten se olikin mystisesti parantunut. Ja sen jälkeen täällä tarinan mukaan on tullut semmoinen taikausko, että ihmiset kaukaakin on vaatanut tänne tuomaan näitä krusifiksejä rakkaidensa nimillä, toivoen hyvää onnea ynnä muuta, ihmeparannusta ynnä sen semmoista. Okei. Okay. Eli me ollaan täällä krusifiksi-viidakkoon eksytty, ja nyt me vähän täällä pujotellaan, miten me päästään vittuun tänne. Joten lähdetään pujottelemaan. Ehkä täältä itse menee polku. Me ollaan ilmeisesti mennyt vähän niinku poissa reittiin. Mä oon vähän jumissa. Tuen me ei olta saada mennä tuo, mutta tavallaan se polku, mitä me lähdettiin seuraamaan, vaan vei. Kohtalla vei. Kun katsoo kameran läpi, niin tässä on niin paljon puuta, että joku voisi luulla, että tää on juhannuskokko. Herran jumala. Mitä rahaa meillä täällä on? Noita... Siinä on... Eikö tossa ole Ukraina-rahaa? Ja... Ei, englannin valuuttaa. Hei, grosse ja sitten Puolan rahaa. Mut ei näyttäisi olevan yhtään kopea. Färkku, saanko mä kysyä sulta? Missä kohtaa... Niin Jeesus alkoi käyttää euroa?
tai ruplia. Se oli aika tarkalleen siinä tota... Se oli silloin kun Neuvostoliitto romahti. Tai jos et vittu ne ruplat on ihan tuhottu. Joo, silloin Jeesus rupes käyttää euroja. Okei, eli siis mä haastelin tossa semmoista 6-70 tota... No on toi no, nyt jo alle 60. No niin, se itse sanoi, että se on 60, mutta mä ajattelin vähän. Okay. Haastattelin siis vanhempaa naishenkilöä tossa noin ja kysyin, että mikä tarina tässä niinku ristikukkulalla sitten niinku on. Ja hän sanoi mulle, että niinku Neitsyt Maria ilmestyi täällä. Ja aina sen jälkeen sit ihmiset on tuonut tänne ristejä. Ja ei kuulemma tiedä tarkalleen, että mistä syystä. Että voi olla just niin se hyvä onni tai läheisen terveydeksi tai muuta vastaavaa. Että hän asuu kuulemma tässä ihan niinku lähellä. Ja sitten periaatteessa porukka tuo tänne niinku hyvän onnen, veikkausonnen, ihan minkä tahansa siis niinku vuoksi näitä ristejä. Niinku, tää ei, niinku, ei oikein aukene nämä tarinat meille. Nää kaikki, jokaisella on joku oma tarina, mikä täällä on ilmestynyt tai tapahtunut joskus. Ilmeisesti täällä on joskus tapahtunut jotain. Ja sit kaikki on ruvennut tuomaan tänne niinku näitä ristejä syystä tai toisesta. Ja tää on hyvin hämmentävää, mutta tää on aika magea paikka loppupelissä. Ja varmaan kulttuurillisesti, ainakin mitä ton vanhan rouvan puheesta kuulin, niin hänelle ainakin tosi tärkeä paikka. Ja uskoisin, että monelle liettualaiselle myös aika tärkeä paikka. Olisiko hetki alkaa puhua dieselin kärrystä? Meinaa. Tähän alkaa jo tottua, mutta luulisin, että 12 tunnin aikana olisi tottunut paremmin. Mutta kyllä se silti vielä dunkkaa tuolla. Rahat jäi ja sierra myytiin. Sinne meni krusifiksipaikka. Oli kyllä oikeasti syntinen paikka. Torppa vuotaa öljyä ja maanpiaspesiaali siinä missä oltiin. Ja helvetti Färkko on kuskina, niin sieltä tuli tähän tästäkin tulee. Paha karmaa tuli kyllä sieltä. En tiedä, Joni sanoi, että käynyt seuraavasta vasemmalle hyvältä hienolta asfaltoidulta moottoritieltä tai joltain vastaavalta, niin käydyttiin tämmöselle Arttu Viskarin mökkitielle ja en tiedä nyt yhtään sitten kuinka paljon tätä tietä pitäisi ajaa, mutta me ollaan täällä Liettuan maaseudulla jossain ajellaan kohti Vilnaa, mutta toivon mukaan ei tätä tietä pitkin niin koko matkaa perille asti.